Lauantai ja elokuun viimeisiä päiviä viedään nyt. Joo, katsotaan sieniä. Seitsemisen kansallispuistossa ollaan nyt ja lähdetään pikku matkalle tässä retkeilemään Koveron parkkipaikalta kohti tuntematonta erämaaseikkailua. Joo, vähän se. No ei sen tässä niin voi korissa kantaa, kärpäsiä. Erille. Joo. Suuntana tuo. Kirkkaan lammin kangas 1.3, Koverolla 1.4. 1.4 kilometriä tultu Koverolta. Kirkas lampi menee tuonne. Me jatketaan kohti tähän suuntaan. Polku. Tätäkö voi mennä? Joo. Ei mennä sen luontopolku. Joo. Kovero 2.1. Tästä ei mikään hirveä, tai tuolta kun kääntää sinne, mennään tien yli ja siitä ei mikään hirveä matka luontokeskuksen kanssa. Kaljakangas, kulmake 5.4. Alkavan ahde, 0.2. Hyvin on merkitty nämä reitit täällä, kun vaan tietää minne mennään. Tuotahan seuraa tuota kulkijaa, niin kyllä se osaa mennä. Tai sitten ei. Kartanlukija tulee täällä perässä. Kartanlukija tulee perässä. Kartanlukija tulee perässä. Et sä sitä tiedä sitä reittiä. Et sä tiedä sitä reittiä. Ei tässä ole. Kyllä se menee täältä tien tältä puolelta ja sitten se menee tuosta tien yli menee sitten ja kääntyy takaisinpäin. Menee Pitkäjärven kämpälle. Pitkäjärven kämpältä on Koverolle joku reilu 4 kilometriä. Sitäkin voi mennä montaa kautta.
Ai ja siinä retkellä tipahtaa roska tonne maahan. Cover 2.3. Joo. Joo, sinne vasemmalle. Se varmaan kiertää sen toisen. Joo, joo, siitä menee toista. Joo, siitä menee. Pääsee coverlukkaas tästä. Kirkkaan Lammenkangas ja jäätikköpolku tuonne. Ja Kulomäki 5.2 mennään siihen suuntaan. Ja näin. Ei se sitä nimitystä käyttänyt. Mikä se nimitys oli, mitä se käytti? Mikko. Joo. Mutta nyt on komea keli. Komea keli. Aurinko me enää vähän paistaa tuolta. Ja en vastannut, mutta pitää täällä lämmintä vähän reilu 10. 14-13. Se pui. Eikö se teetä sanoa, että kuvaa häntä? Niin viime vuonna. Viime vuonna. Viime vuonna. Tässä on tämmöstä harjumaasta. Oikein mukava keli tänään tallata polkuja Seitsemisen kansallispuistossa. Coveron perinnepäivät oli tuolla, käytiin 10-11. Käytiin katselemassa sitä touhua. Riihen puintia ja rukiinleikkuuta. Ruisleivän tekoa ja kaikenlaista perinnehommaa. Ja nyt sitten ollaan täällä vaeltamassa taas. Noin 14 kilometriä päivän reitti suunniteltu, mutta se nyt näkee sitten, mikä on lopullinen. Tämmöstä täältä erämaasta. Joo, tää menee YouTubeen tämä melkein suorana, mutta ei ihan pikkusella viiveellä. Tämmöstä.
Siinä on kunnolla puolukka. Me ei nää kunnolla vielä, mutta... No ei, mä ajattelin, että tänne riitäisi vielä. Ei tää mulle oikein. Mutta päätä kohtuuta. Päästiin pitkästä puun. Coverilla 3.7. 3.7 on tullut. Silloin yritystä. Miten mennään? Joo, se on varmaan kaitella muuta. Kulomasi 3.8. Tätä karttaa Miilo Kangas. Tässä on kolmekin. Katsotaan sitä. Parempi näkee. Kohde 5.2 tuntuu. Kankaalle kysyä. Miiru Kangasta. Puoli kilometriä. Lähettiin nyt sinne suuntaan. Miiru Kangas 32.8. Susi Kangas puoli. Tästä mennään tien yli nyt. Luontokeskus on tuolla vasemmalla päin.
tuolla. Koveri on tuolla suunnassa. Kulmakin 2006. Pulkkamäki 2006. No ei, kyllä toi pulkkamäki on tässä. Joo, kyllä me oikealla. Oikealla reitillä. Ei muuta kuin eteenpäin. Olisiko me tullut joku... Paljon me ollaan tullut? 6 kilometriä. Suurin piirtein. Kohta on puoli matkaa. Kyllä mä oon ottanut video. En muista. Tätä reittiä ei ole koskaan mentykään. Ei ole, no ei ole koko tätä puolta. Kyllä täällä polkuja riittää. Taas tuli polkuristeys. Joo, Pitkäjärvi 4.3. Kivijärvelle 2.4. Sinne menee Puolukkamäki ja tänne vasemmalle menee, joo sinne, Puolukkamäki ja Kulomäki. Ja mennään niin kuin Pitkäjärven suuntaan. Ehkä tuo. Seurataan tuota. Matkan johtaja. Päästiin taas pitkospuille. Enää. No joo, ei ne. Niin. Aika tämmönen kuivan näköinen suot. Rajoitusosa. Merkityllä polulla. Saa liikkua tosi. Kaksi puoli kiltoa! Vielä kiltoa saa sit lauletaan.
Joo. Tässä on komea paikka. Iso kivijärvi tässä. Sen takia, että kivijärvet ovat iso kivijärvi. Teet tonne pulloon ja... Mites tämä ykkösmäeltä ja täällä onko väsymystä? Täällä on vähän väsymystä. Komealla paikalla tämä. Panoraama. Vilmauksen. Komea paikka tässä. Häh? Roski. Joo, varmasti kyllä. Kilo vaikuttaa paljon tuossa. Vaikuttaa paljon. Toista kiloa, kun leivät vielä pois. Kyllä ne vaan kuule tekee 4 leipää ja voit päälle, niin kyllä se tekee vaan muutama 100 grammaa. Ei ollutkaan. Melkein mulla. Niin. Sitten jää sellainen asia erikseen. Joo. Kummasti taas jaksaa, kun tässä vähän huilas istelee. Aivan pirtiä taas. Hetken aikaa. Hetken aikaa ihan pirtiä ja menee hyvin. Jalka nousee. Pitkäjärvi 1.9. Iso hämähäkki tuossa. Haluatko tulla katsomaan? 1.9. Tietä pitää vaihteeksi. Kulomäältä 1.2.
6,5 vai? Joo. Elikkä, miten me ollaan tultu? Koverille 6,5 pitkä järvelle 1,6. Mitähän siitä nyt tulisi? No vajaa, ne on mennyt sen kanssa. Tässä on tämmöistä vanhaa aittaa. Täytyy sanoa sitä, että juuri kuvasin Hero 3 kameralla tuota suota tuossa pitkospuita itseäni varten. Sitten YouTubea varten tämä. Nämä vähän kyltit on nyt niin kärsinyt. Täällä Isokivieri 1,9 ja Pitkäjärvi 600 metriä. Suuntahan tuo. Pitkäjärven parkkipaikka. No, en tiedä. Siinä on kuule vessa. Ja se siitä menee. No niin, siinä on tuo kuulun luontoon tuo kyllä tuo puu. WCC. Joo. Mennään repot. Joo. Tässä. No niin, tässä on pitkä järvi kämppä. Joo, tämä on vanha metsäkämppä. Joo. Sunto. Mä ajattelin, että se on naisen nimi, mutta entisaika varmaan sun miehen. Komea on kämppä tuolla isoista puistosta. Niin. Joo. Massiiviset. Joo. Ihan hieno. Tuolla on talli tai joku mitä on. Se
on hieno, kun on jätetty näitä vanhoja. Eikä purettu. Tässä onkin hevon paskaa. Tuossa. Täällä on joku hevostalli. Täällä on se talle. Tämä on valmistu talle. Äkeinen käsillä ja rakennettiin polttoja teitä, joita kansallistuikin tämän polkoja. Tätä laittaa tästä vähän muistiin. Tämä on hienoa. Tämä on kyllä hieno tuo. Tämä on talle. Siinä on ollut heinät tuossa, heinävarasto. Miten on tuo pärjättävä? Joo, mutta kyllä se on jo jonkun verran tehty. Meinaatko tuolla? No en tiedä. Olisiko mukaan alkuperäinen? Ei vaan. No meiltä olisi tarvitsen valmistaa. Ei voi olla alkuperäinen. Kerran ainakin. Kyllä ne aika pitkään kestää. Mikä? Oli se tässä. Pakko ei täällä muuta tämmöistä. Tää oli hieno. Tänne pääsee autollakin. Hyvin on säilynyt kunnat. Pitkäjärven kämpälä 400 metriä tultiin ja koverilla 39. Myös Honkaniemi tuli paikka 300 metriä. Jatkamme tuonne. Kohti Koveroa. Matka on sujunut ihan mukavasti. Niin. Täytyy aina joka retkellä pitää halata puuni. Mä halaan ne. No, halaa. Ei jää ylet. Paljonko jää? No ei nyt hirveesti, mutta jonkun verran. Ei muuta kuinka yrittää, niin ei. Semmosta. Kyllä se tällaista piristää. Tällaista tällä kertaa. Piristää mieltä ja haluatko sinä halata? Et sä. Okei. Kielen kerran. Siinä on vähän komea kello. Oh, komea. Tietysti puunhalaa ei komea. Ei kato. Ei. Sen jäi semmonen. Kyllä sinne vähän vielä. Mä tähän rentouttaa tänne puunhalaa. Joo. Tässä saadaan voimaa. Kyllä se on semmonen. Kyllä heti jaksaa paljon. Joo, jaksaa. Yksi. Hyvä sinä.
Raihnamukko, ja se on komea kelot. No niin, taas risteys. Viesjärvi 4 tasoinen kanta. Cover 3.2. Multiharvoja. Joo. Ei me tuolta. En mä usko. Mä en tiedä, eikö. Ne on mahtavia kelopuita. Seitsemisjoki. Cover 2.8. Ja tänne täällä. Seitsemisjoki. Ei ole mikään hirveä. Missä lukee? Tuossa lukee. Hirveä tää joki. Ees. Mikään mahtijoki on kyllä, mutta vielä niinku purota. Coverilla 2.5. Kovero 1.3. Oltiin samaa kuin viimeksi. Ja viime vuonna oltiin tästä semmoinen loppumatka tästä. Päivän vaellus alkaa olemaan loppusuoralle. Paljonko tässä on mennyt aikaa? Paljonko meillä on mennyt aikaa? Se on 3 minuuttia. 4 tuntia. Ylittää. Pikkusen. 2.11. Jaa, no sitten. Mitä sä?
Tästä menee noin tästä nyt kauan. Semmoisen 4 tuntia. Ei niin se juoksemalla on mennyt. Vajaa 4 kilometriä tunnissa. Taukojakin on pidetty. Hienot vanhat aitat varastoon. Vanhoja työvehkeitä. En minä keuvoa, siis herran jumala kuinka taito unohtuu, kun ei tule harjoiteltua. Mutta... nyt tulee se halkin puoli, kun tulee kaksinkertaa. Joo, sinne kaksinkertaa. Se on kaksinkertaa mielu. Niin, se on kaksinkertaa. Että se on. Semmoinen siitä nyt tuli. Joo, se kannattaa nostaa ylös sieltä, että ne ei kaadeta. Ne on loppu. Niin, pelästyttää toista. Niin, on se vähän. Joo, on. Onko sinä hiljaa, sinä kukkasta? Pelästy. Kana. Niin. Onko hiljaa, niin kuullaan tätä.